No kyllä tämä tuli nyt jo selväksi. Ala nyt puhumaan, taas otettiin jonkun muun sohvan asunpaikaksesi. Kari Karvanen. Hei helvetti. Pakkaa tavaras heti! Ismo oli vienyt sut 2 kertaa lääkäriin. Terve menoa! Sinne se lukittautuu lelluhuoneeseen. Idiootti! Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Haluatko sä hänen saada oikein kunnolla kuonosta? Itse asiassa sä oot kyllä aika hupsu. Sano nyt, mikä helvetti sulla oikein on! Mutta me oltu tosi tarkkoja ehkä sun kanssa. Mulla on ainakin pelkkiä iloja, kun ei tullut kuulaa kalloa. Eli tää on niin sanottu vahinko. No en oo paljon tässä hallareita käynyt miettimään. Jumala!